No niin, moikka moi kaikille. Olen osallistumassa tänään Helsingin maratonille ja mulla on kaveri mukana täällä ja tarkoitus jänistää. Porukkaahan täältä tietysti löytyy. Tän verran. Hienosti. Tapahtumassa pitäisi olla noin 8000 juoksijaa. 10 täältä löytyy puolimaratoni ja maratoni. Että me mennään juokseen Rebekan kanssa maratoni. Semmoiseen 4.20–4.30, että saadaan Rebekalle uusi ennätys. Tässä tää Rebekka on. Mikäs on fiilis? No, ennakkofiilis niinku tähän kisaan? Hyvä fiilis. No niin, vähän jännittää, mutta se kuuluu asiaan. Että, mutta ei muuta kuin Eetun perässä, niin kaikki onnistuu sitten vaan. Niinpä. Yes. Mutta tässä on kohta tosiaan se puoli tuntia vajaa puoli tuntia lähtöön, niin me lähdetään pikkuhiljaa kävelemään tuonne lähtöpaikalle päin. Niin. Mutta tervetuloa seuraamaan videota ja katsokaa, että minkälaista seuraa sitten täältä löytyykään. Että varmasti on hieno tapahtuma ja saatu näin hieno tapahtuma aikaiseksi sitten. Nyt lähdetään. 1-0. Hyvä. Tsemppiä kaikille! Tästä ylös. Ja hienoissa asuissaan R-kyyn. Upean näköistä meininkiä. Ja nyt me katsoo löytääkö kodinkonejuoksija täällä jossain, koska joku juoksee nyt kodinkoneen kanssa tänään. Ja mä halutaan nähdä, millainen laite se on. Mieletön määrä juoksijoita, mielenkiintoisia neliöitä, on todella kovan näköistä lähtöä. Ja teitä on kyllä niin paljon, en vaan usko. Miltä ne katsotaan ilmoittautua, että muutama tuhat lähti tuonne? No niin, lähtö on lähtenyt. Nautitaan matkasta ja saadaan Rebekalle uusi enkka. Se on taktiikka. Täällä on nyt 10 juostu ja noin 6.02 kilometrivauhti justiin tuli, että ihan hyvin on mennyt. Mikäs tässä nauttiessa? Miltäs Rebekka on tuntunut nyt tää meno sitten? Ihan hyvä, että vielä Rebekalla tosiaan se enkkatavoite, niin siihen kohti sit mennään. Niin. Tosiaan mulla hyvin on pysynyt hyvin PK-alueella tää syke ja mikäs tässä sen parempaa. Jalat on tuoreet, että kannitti pitää sen pari päivää lepoa. Ja nyt tulee virallisesti 10 lukema tässä näin. Yllättävän hyvin tasaisesti on mennyt tää reitti, että pelkkä asfalttialta on ollut ja ei oikeastaan kauheasti mitään ylämäkiä. Että siinä mielessä on todella kivaa ollut, että ja kelikin on todella hyvä, että ei niinku tuule mitään ja se on sillä ihan mukavaa, että mutta tästä on mukava jatkaa ja siihen tähdätään siihen 4.20, että katsotaan miten käy sitten lopulta. No niin, täällä on nyt juostu puolimaratoni. Aika on mennyt 2 tuntia 8 minuuttia 30 sekuntia. Että hyvin ollaan aikataulussa.
tossa jouduttiin pitämään vessataukoa ja se muodosti sillä, että lähdettiin sitten vähän kirittää sitä, että me oltiin 2 minuuttia jäljessä tavoitetta, niin saatiin myös tää Rebekka hengästymään. Miltäs nyt tuntuu? No. Nyt on puolikas menty. Vielä ihan hyvältä tuntuu. Joo niin, vieläkin hyvältä tuntuu. Joo niin, ei muuta kuin uutta jaksamista vaan, että meikäläistä seuraa, niin Henkka tulee ihan varmasti sitten. Joo, tässä tosiaan ei ole kuin tosiaan vajaa puolikas suunnilleen jäljellä, niin sitten on tässä näin, että kummankin puolesta, kunnan puolesta on todella ollut hyvä meno, että mikä siinä sen parempaa. Että. Mutta tästä se vaan matka jatkuu. Ja sitkeästi vaan Rebekallekin, niin se maalikin sieltä tulee, niin yritetään kannustaa viimeiseen saakka ja kuuluisa loppukirikin sitten sieltä otetaan. Kevyttä menoa vielä. niin, nyt ollaan puolikas menty virallisesti. Ja on mullakin pikkuhiljaa toi sykepuoli nousemassa päin, että semmonen 160 tietämillä. Joo, että toki mulle vielä PK:ta, mutta kuitenkin nousee silti syke. Mulla on huoltoa, reilu 22 kilsaa menty. Justeet. Jollo kaikille. Jollo. Urheilujuomaa. Sitten vaan vettä. Joo. Vettä naamariin jaksaa. Sitten jollosta suuhun, niin matka jatkuu. Sitten muutama kirjaskel, niin päästään taas tavoite vauhtiin. Täällä mussutetaan. Ja hyvinhän täällä menee. Mikäs täällä keli on kyllä todella hyvä. No niin, täällä on tultu nyt 30 ja 3 tuntia mennyt aikaa, että 6 minuutin kilometrivauhtia mennään nyt, että noustaan tähän Helsingin keskustassa ollaan ja voimakkaasti eduskuntatalo tonne noin. Tossa nyt tuleekin virallisesti 30. Että ihan hyvässä tahissa edelleenkin mennään. Joo, onko Rebekka jo raskaampaa menoa? Vai vieläkö menee helposti? On tää vähän raskaampaa. Paljonko sulla on ollut syke? Se katos nyt johonkin. Mutta paljonko yleisesti on ollut? On se ollut 170. No niin, 170. VK-reeni mulle. VK-reeni Rebekalle. Hyvällä askeleella vielä Rebekkakin painaa ja kohti Rebekka Henkkaa selkeästi ollaan menossa, että ja loppukiri otetaan. Niin, loppukiri varmasti otetaan sitten, että paljonko mittarin mukaan semmonen 12 kilsaa vähän vajaa on maali. Mähän en oo tosiaan ikinä juossut putkella maratonia niin kuin sillai, että aina joutuu kävelemään, että olisiko kerta ensimmäinen, että pystyis juokseen maratonia. Että Joo, Rebekan kanssa juostaan. Rebekan kanssa juostaan. Joo, että
eiköhän tää onnistu. Kuitenkin matka vähenee koko ajan, kun laittaa tossua toisen eteen. Yes. No niin, 40 tulee täyteen nyt. 2,2 kilsaa maaliin. Hyvä, hyvä. Rebekka taistelee nyt todellisuudessa, että nyt vaan jaksaa painaa. Nyt mietitään vaan sitä, että maaliin päästään ja taistellaan viimeiseen saakka. Nyt vaan kaikki peli. Ei oo enää pitkästi. Hyvä. Nyt taistellaan. Nyt taistellaan. Kova kannustus! 41 kilometriä tulee täyteen. Nyt Rebekka, nyt jos on virtaa, niin sitten kiristystä. Joo. Hyvin mennään vielä. Rebekka tekee hyvin enkä ja taistellaan loppuun saakka. Hyvä. Lappu kirjoitetaan. – 535 vauhti, kilometrivauhti. Hyvä. Nyt vaan kaikki peli. – 508 vauhti. Hyvä. – 456 vauhti. Hyvä. Hyvä kivi. No niin, 42 kilsaa tulee. Jätin Rebekka. Sovitti, että mä otan loppukiri. Nyt mennään. 418 kilometrivauhti. Ja 406 vauhti. Kolme minuuttia. And really party through that finish line, ladies and gentlemen. Ja näin hienolla tuuletuksella niinku kuuluukin. Cheer, have fun, enjoy. You just finished the marathon here in Helsinki. That is something to be. Yes, maaliin päästiin ja tavoiteajassa. Mennäänpäs haastattelee tätä kisan kovinta suorittajaa, siis Henkkahan Rebekalle tuli ja mennäänpäs haastattelee tässä näin. Rebekka, miltäs nyt tuntuu? Teit oman enkkas. No niinpä. 4.20. Joo, mentiin. Mä oon vaan netistä nähnyt. Joo, kyllä mentiin. Menen joku 4.17 mentiin. Tsemppiä sulle. Niin, miltäs nyt onko mahtavat fiilikset? Niin? Mahtavat fiilikset ja enkaan parani 20 minuuttia. Joo, se on kova suoritus. Miten yleisesti meni kisa, että oliko jotain haasteita reitin varrella tai jalkojen puolesta tai energian suhteen? Että... No ei nyt periaatteessa, alkoi tuntua siinä 3-6 kohdalla vähän jaloissa, mutta... Sehän meni siis putkeen. Niin meni. Vaikka jännitit, mutta silti se meni todella hyvin. Ja jos sä noin 20 minuuttia sait enkaan, niin voit olla kyllä tyytyväinen ja oot sä jotain palkintoa ansainnut. No niin, palkintoa odottaa. Hyvä. Joo, semmonen suoritus meillä
Rebekan kanssa ja mä olin tosiaan aika kertaa maratonilla jäniksenä, että mä en ole ikinä ollut, niin mun mielestä ihan onnistu. Ainoa vaan, että sit kun tuli se vessatauko, niin siinä piti sitten ottaa se 2 minuuttia kiinni tavoitetta, mutta Rebekka hyvin jaksoi ja ei kyllä olisikaan valittanut jäniksen tasosta, että äsken vielä ole sanonut mitään, niin silloin se on mennyt oikein. Miltä mieltä oot mun suorituksesta, kun oli jäniksenä, että onko jatkoon menee vieläkö? Joo. No niin, se onnistui siinä. Ja no, mulla on seuraava tapahtuma jo tossa Tampereen maratoni puolikas sitten jäniksenä ensi viikon sunnuntaina, niin mennään sekin jänistelee sitten maaliin, että se on sitten 5.36 vauhtia suunnilleen enää, että mutta itse omasta suorituksesta voi sanoa sen, että elämä niin kuin helpoin niin kuin maratoni, että mulla ei ole ikinä tullut ei ole ikinä ollut näin helppoa tavallaan maratoni, että yleensä tulee joku 30 kuolema, jalat loppuu tai mitään, mutta nyt mä pääsin ekaa kertaa maaliin niin kuin juosten ja sehän on kova saavutus ja on todella tyytyväinen ja jakso sitten vielä kannustaa ja ottaa loppukiri ja Rebekkaakin sai kunnon kirit aikaiseksi, että se on ollut kyllä hyvä suoritus. Mutta tää oli tämmönen video. Hyvä jos tykkäsit katsoa ja palataan sitten joskus. Moikka moi!